liian pieni lohi takaisin veteen. Ja tällä hetkellä Suomessa lohekalastus on aika lailla kuuma peruna, että paljon joutuu töitänsä selittelemään välillä. Euroopan unionissa lohenkalastusta määräävät kiintiöt. Kiintiöt ovat osa yhteistä kalastuspolitiikkaa, joka tähtää kestävään kalastukseen. Mutta kiintiöistä riidellään. Ja nyt ensi vuodella taas sitten rajataan ammattikalastajien mahdollisuuksia harjoittaa elinkeinoaan. Eli voidaan sanoa, että kalastajien tulot lohesta niin vähenee 20-25%. Suomessa yksinkertaisesti ollaan kalastettu lohta liikaa ja koko Itämeren alueella. Tutkijat on aivan yksiselitteisesti ilmoittanut ja sanonut, että lohen pyyntikiintiöt on liian suuret. Meidän lohikannat ei kestä nykyisen kaltaista pyyntiä. Lohikiintiöistä päättää Euroopan unionin ministerineuvosto, mukana Suomen ministeri. Mutta kummalla on sananvalta Suomen lohista, Suomella vai EU:lla? Paljon Sami saa kalastaa. Päätöksenteko alkaa Euroopan komissiosta. Se pyytää tutkijoilta arvion Itämeren lohimäärästä. Vuodelle 2014 tutkijat laskivat, että Itämeressä riittää 116 000 lohta pyydettäväksi, mutta salakalastajat vievät siitä kolmanneksen. Euroopan komissio suurensi kiintiötä poliittisessa päätöksenteossaan. Kuunteleeko komissio tutkijoita? Poliittinen päätöksenteko on yhä niin kuin vahvemmin ottanut huomioon tämän tieteellisen neuvonannon. Et aikaisemmin ne kiintiöpäätökset oli huomattavasti suurempia kuin tämä tieteellinen neuvonanto. Mutta nyt ihan, että esimerkiksi nyt vuoden 2012 kalastuksessa niin kiintiö rajoitti kalastusta Itämerellä lähestulkoon kaikissa maissa. Lohikalastajan tulevaisuus siirtyy Euroopan komissiolta jäsenmaihin. Suomen päätösportaissa erimielisyydet pitää karsia nopeasti, aikaa on vain vähän. Komission esitys tulee elokuun lopussa ja sitten lokakuun puolessa välissä meidän pitäisi sitten EU-maiden jäsenmaiden ministerien tehdä tämä päätös. Se on aika lyhyt aika tähän kotimaiseen kannanmuodostukseen ja tähän aikataulun noin 6 viikkoon tietysti pitää sisältyä myös se, että me kuullaan eri tahoja tästä. EU-ministerivaliokunnan eli kaikkien hallituksen ministerien kokouksen kautta kalasaalis päätyy eduskunnan suuren valiokunnan pöydälle. Eduskunta päättää Suomen kannan. Sillä lailla Suomessa EU-päätöksenteko on sidottu tosiaan suoraan tähän demokratiaan, että niin kuin kotimaisissakin asioissa, niin hallituksen tulee nauttia eduskunnan enemmistön luottamusta, niin se on sama viety EU-asioihin. Eduskunta ei kumileimaa hallituksen esitystä pohtimatta sitä. Sitä lobataan monelta taholta. Kansalaisyhteydenottojen määrä on ollut suuri. Luonnon lohien kalastus on myös iso harrastus. Se on matkailuelinkeino ja toivotaan, että tuonne pohjoisen jokiin lohia nousee. No, toisella puolella on huolestuneet ammattikalastajat, että jos heidän arvokkain saaliin osa noin kappaleittain täytyy aina pois heittää tai odottaa, että se vain ohi ui ja katsovat sitten, että mikä on ammattikalastuksen edellytykset Suomessa ja onko meillä kuluttajilla sitten ollenkaan suomalaista pyydettyä lohta. Lobbareilla on tänään mahdollisuus vaikuttaa. Päättäjätkin kuulevat sosiaalisen median äänen, vaikka he sulkisivatkin ovensa aktivisteilta. Tämmöisessä niin kuin aika triviaalissa kysymyksessä, kuten vaikka joku kalastuskiintiö, niin sosiaalisen median valta on ollut ihan valtava. Mä oon saanut itse omille kirjoituksilleni ja aihetta koskeville uutisille kymmeniä tai jopa satoja tuhansia lukijoita pelkästään sillä, että mä oon postannut jotain Facebookiin. Kun Suomessa pohditaan kalasaaliin kokoa, ministeriö neuvottelee jo Itämeren maiden kanssa Baltis-foorumilla ja Suomen EU-edustuston virkamiehet vaikuttavat Coreper-kokouksissa. Coreper valmistelee kaikki ne asiat, jotka menevät ministereiden päätettäväksi. Ja Coreper-edustajat ovat aina ministereiden tukena ministerineuvostojen kokouksissa, joissa sitten lopullisia päätöksiä tehdään. Coreperin vahvuus on se, että sen päätökset tehdään suljettujen ovien takana. Näinä avoimuuden aikoinakin tarvitaan tällaisia neuvottelufoorumeita, joissa aidot kompromissit ovat mahdollisia.
Lohikiintiöt on ministerineuvoston asetus. Euroopan parlamentti säätää yhteisestä kalastuspolitiikasta, joka tähtää kestävään kalastukseen. Se ei päätä lohikiintiöistä. Silloin kun on oikeus päättää suuntaviivosta, niin pitää olla hyvin varovainen, ettei samalla lähde päättämään siitä, miten se päivittäisellä tasolla, viikoittaisella tasolla tai vuosittaisella tasolla hoidetaan. Ministeri neuvottelee muiden maiden kanssa, mutta matkaa ministerineuvoston kokoukseen silti eduskunnan evästämänä. Ministeri toi sen Suomen kannan esille, että tämä komission esittämä lohikiintiötaso on liian korkea ja sitä pitäisi tulla eteenpäin. Ja meillä oli hyvin sovittu Ruotsin ministerin kanssa jo siinä vaiheessa, että yhdessä ajetaan tätä. EU-ministerineuvosto päättää lohikiintiöistä määräenemmistöllä. Suomen äänen painoarvo on 2%. Onko lohikiintiö sitten EU:n vai Suomen päätös? Pikemminkin kompromissi. Itse laskin, että jokainen lohi vähemmän poistettuna niin turvaa sitä paremmin ja oikeaan suuntaan mentiin. Ja ollaan tyytyväisyydellä todettu, että lohikannat ovat lähteneet kasvamaan. Et toivottavasti tässä vielä lopulta voittavat kaikki, niin kuluttajat, kalastajat kuin luonnonlohen puolustajat.